tervehdys. Se olisi niin kuin uusi päivä ja uudet vainonnat. No ei, itse asiassa uusi päivä ja vanhat vainonnat. Eihän tää niin kuin miksikään tästä. Mä voisin yrittää pitää tänään itseä vähän niin kuin lyhkäsempänä. Mut katsotaan nyt miten tässä käy. Jos mulla olisi niin kuin sanottu vuosia aiemmin, vaikka 10 vuotta aiemmin, että sä tulet niin kuin kokemaan niin kuin tällaisia asioita, niin en mä olisi varmaan niin kuin uskonut. Mutta todennäköisesti silloin 10 vuotta aikaisemminkin niin on varmasti ollut esillä jo silloin. Sillä tavalla, että itse en ole niinku sitä tiennyt. Ja tämä satanistiorganisaatio, tai organisaatiot, niin nehän niinku seuraa jo uhria jo vuosia aikaisemminkin, ennen kuin ne sitten alkaa tekemään sitten sitä selvää niinku vainoamista uhrille. Voihan se olla, että mullekin niitä manereita on siis tehty jo paljon niin kuin aikaisemminkin, mutta mä en ole vaan niin kuin itse sitä tajunnut niin kuin silloin. Mutta mähän niin kuin tajusin tämän homman niin kuin vasta niin kuin 2024 keväällä. Mutta nyt kun mä mietin sitten aikaa ennen sitä, niin muistan jo sitten niin kuin tapauksia, jotka niin kuin liittyy niin kuin tähän gangstalkingiin ja noihin maneereihin ja kaikkeen semmoisen. Ja niin kuin väistämättä sitten niin kuin tulee myös mieleen niin kuin, just niin kuin aikaisemmatkin elämät, että miten niin kuin tätä elämää on niin kuin elänyt ja mitä tässä kaikki on niin kuin tapahtunut, niin oikeastaan siis nämä kaikki on niin kuin alkanut näyttäytyä aivan niin kuin eri tavalla niin kuin nytten. Vähän niin kuin aloin jo huomaamaan, oliko se 2023 niin kuin vuoden lopussa, että joku tässä niin kuin, näissä hommissa niin kuin mättää, että tämä nyt ei ole niin kuin ihan sitä, mitä pitäisi. Ja sittenhän mä toivoin jo silloin, että jos tässä nyt on niin kuin jotain, niin että kumpa mä saisin tietää. Ja ei siitä sitten tarvinnut kauaa sitten ootella, kun seuraavan vuoden sitten keväällä sitten niin kuin alkoi sit huomaamaan sitten, kun ihmiset alkoi näitä manereja tosiaankin silloin tekee sitten silleen niin kuin näkyvämmin. Ja jos niin kuin jotkut ihmiset on seurannut mun elämää jo niin kuin paljon niin kuin vuosia aikaisemmin jo, niin pidän sitä myöskin niin kuin hyvin todennäköisenä asiana. Jotenkin niin kuin mun mielestä ei käy järkeen se, että sä niin kuin muutat jollekin ihan muualle paikkakunnalle, missä sä et ole ikinä ennen asunut. Ja silti sulla on niin kuin semmoinen fiilis, että ne kaikki tietää sut. Niin eikö se ole vähän outoa? Mutta mä en niin kuin voi näille asioille yhtään mitään. Ja tää nyt oikeastaan liittyy tähän gangstalking uhrin niin kuin mustamaalaamiseen. Sen elämää niin kuin seurataan ja sitten siitä sitten puhutaan niitä puolitotuuksia ja sitten niitä jopa valheitakin saattaa olla. Ja tarkoituksena on tosiaankin se, että nämä ihmiset niin kuin sitten alkaisi niin kuin vihaamaan sitten tätä uhria. Koska niin kuin vainonta on helpompi tehdä semmoiselle ihmiselle, kenestä ei pidetä ja joka niin kuin saatetaan tehdä niin kuin naurualaiseksi ja jota niin kuin vähätellään vaikka siinä jossakin ryhmässä. Tässä vainoamisen uhrina olemisessa on myöskin semmoinen negatiivinen asia, että se voi niin kuin laittaa uhrin kyyniseksi ja häneltä niin kuin menee luottamus ihmisiin. Tässä on niin kuin myöskin semmoinenkin varjopuoli. Mutta sekin niin kuin kuuluu tähän ohjelmaan. Että kun ihmistä on niin kuin härkitty tosi kauan, monet ihmiset on tehnyt sitä sille. Ja jos tästä uhrista sitten tulee semmoinen epäsosiaalinen ja ehkä joidenkin muiden näkökulmasta hieman tyly, niin niiden muiden ihmisten on helppo sit osoittaa sormella tätä uhria ja sanoa, että tommonenhan se nyt sitten on. Selän takana niin kuin hiiskua, että no niin, kattokaapa nyt. Että ihan olitte oikeassa, että tommonenhan ihan kauheahan se nyt niin kuin on. Vaikka oikeasti niin kuin tämä vainonta on niin kuin muokannut sen uhrin sellaiseksi, että hän ei oikein niin kuin luota enää ihmisiin ja ei niin kuin oikeastaan muutenkaan usko enää niin kuin mihinkään.
Joo, mutta tämä satanistiorganisaatio, niin sehän niinku pyrkii myös tähän. Ja sitten taas nämä vainoilla, niin ne sitten tästä saa niinku kimmokkeen, että niinku vielä enemmän sitten vainota, että kun se uhri nyt on vähän tollanen, vähän tyly. Joo, mutta no joo, siis tottahan se niin kuin on, että siis tämä kaikki vainoaminen, niin sehän niin kuin heikentää oikeasti niin kuin tätä luottamusta. Kun ei tämä niin kuin mitenkään positiivisella tavalla niin kuin vaikuta tähän tämän uhrin elämään. Niin kuin. Mutta niin kuin, minkäs teet? Ei tälle ei mahda vaan yksinkertaisesti mitään. Sä et voi niin kuin, mitään sille, niin kuin, että ihmiset, mitä ne tekee niin kuin sulle. Ainut, että miten sä voit suojautua, on sun oma suhtautuminen tähän asiaan. Sun suhtautuminen voi olla niin kuin se, että sä menet tonne peiton alle ja itket siellä itses uneen aina koko ajan. Tai sitten se, että sä et vaan niin kuin välitä tästä, tai pyrit, että sä et niin kuin välitä hirveästi tästä asiasta, tästä vainoamisesta ja tästä kaikesta paskasta. Tai toinen voi olla myöskin se, että sä niin kuin lähdet taistelemaan vastaan. Sekin on tietysti yksi vaihtoehto. Että tässä on niin kuin monia vaihtoehtoja, että miten sä niin kuin voit sun mieltäsi niin kuin käyttää tässä. Mutta totuus on se, että sä et voi vaikuttaa muiden ihmisten käytökseen. Että mitenkään. Sä et pysty estämään niitä mitenkään, että ne ei tekisi sulle näitä asioita. Ainut mihin sä pystyt oikeasti vaikuttaa on sun oma asenne. Rehellisesti sanottuna mä oon niinku kans miettinyt sitä, että mitenkä tämmöisen gangstalking uhrin on niinku helppo esimerkiksi vaikka pariutua. Tai saada sitten ystäviä. Että niinku mitenkäs ne asiat sitten. Mä itse ainakin nyt koen sillä tavalla, että nämä asiat ei ole ehkä välttämättä ei ole niin kuin aina mennyt ihan putkeen niin kuin mun elämässä. Mutta nyt vaikka esimerkiksi vaikka ystävyyssuhteet, niin silloin ennen kuin mä jo tiesin, että mä oon niin kuin vainonnan uhri, niin jo ennen sitä niin mulla oli semmosia niin kuin fiiliksiä joistain niin kuin ystävyyssuhteista, että ne ei ole ehkä välttämättä ihan aitoja. Se oli vain joku semmoinen alitajuntainen tunne, mutta nythän sen tietysti taas näkee niin kuin senkin asian sit niin kuin ihan eri valossa tietysti tällä hetkellä. Että kyllä mä niin kuin toivoisin, että jos mä saisin jotain tai niin kuin loisin ystävyyssuhteita, että ne olisi niin kuin aitoja. Että mä ihminen, niin kuin, tai on vaikka parisuhdekin, että mä ihminen niin kuin oikeasti haluaisi olla niin kuin minun kanssa minusta johtuva, eikä tästä gangstalking-asiasta johtuva. Mutta se nyt voi olla vähän hankala. En tiedä. Sittenhän toi satanistiorganisaatio, niin sehän niin kuin haluaa, että nämä uhrit niin kuin eristäytyy kokonaan niin kuin muista. Niin silloinhan näitä on helpompi sitten hallita näitä uhreja, kun nämä on sitten aivan itekseen. Niin. Mutta miten niin gangstalking uhrit sitten voi saada niin kuin näitä kaikkia ystäviä ja parisuhteita ja kaikkea, että jos niin kuin tilanne on tämä. Että kun ei niin kuin, voi hyvin oikein niin kuin luottaa ja sitten tosiaan kun ihmiset tekee näitä kaikkia asioita, niin sekin niin kuin kuuluu aivan tähän satanistiorganisaation suunnitelmaan. Mut joo, ei tää satanistipaskahomma niin jätä kyllä missään asiassa rauhaa. Se on ihan sama niin kuin, vaikka minne niin kuin menneekin just niin. Tai niin kuin missä onkaan, niin kyllä ne vaan niin kuin sit seuraa. Niin kuin, mä oon tuossa pari kertaa eksynyt tonne Lapin mehtiin koirien kanssa ollut siellä. Niin mä oon ajatellut, että eihän mulla niinku mitään hätää oo. Että jos mä niinku eksyn sinne, kun ei tää vainonta niinku jätä mua rauhaa, niin ei nyt varmaan pitäisi mua siellä montaa päivää siellä yksin siellä metässä. Että kyllä sinne varmasti joku stalkkaaja ja joku marjanpoimija tulisi, että oli sitten kesä tai talvi. Näiden videoiden jälkeen niin voi tulla ehkä jollekin ihmisille semmoisia kysymyksiä, että miten jos mua stalkataan? Tai mistä mä tiedän, että mä en oo niin kuin gangstalking uhri? Niin mä voin kyllä ihan rauhoitella. Jos sä et niin kuin nyt tiedä,
niin kyllä sä tulet ennemmin tai myöhemmin tietämään, jos oot. Tää satanistisysteemi on muuten semmonen, että ne laittaa sut tietämään. Mutta totta puhuakseni, eihän tää niin kuin se, että niin kuin noita gangstalkkaajia, että niitäkin sitten aletaan vainoamaan, niin eihän se ole niin kuin mikään uusi juttu. Että nämä ihmiset, mitkä on harjoittanut tätä vainoamista uhreille, niin se kelkka on kääntynytkin jossakin vaiheessa toisinpäin, että näitä stalkkaajia on alettu stalkkaamaan. Syytä tähän ei voi tietää, kuten ei näihin muihinkaan, että miten niin kun jotkut päätyvät just näihin gangstalking-vainojen uhriksi. Sitäkään ei voi varmuudella tietää, että mikä siinäkin sitten aina se syy on. Mutta jos olet tosiaan gangstalkin vainoaja, jota aletaan vainoamaan, niin onnea valitsemallasi tielle. Tai siis sinähän tätä tietä et ole valinnut, sinut on laitettu tähän tielle. Alun perin sulla olisi ollut mahdollisuus valita myöskin toisin. Ihminenhän itse tekee niin kuin valinnan, että mitä hän haluaa toisille ihmisille tehdä. Että jos hän niin kuin haluaa vainota jotakuta ihmistä, niin se on hänen valintansa. Siitäkin huolimatta, että tätä ihmistä vaikka niin kuin uhkailtaisi, että sulle tai sun läheiselle tehdään jotain, jos et vainoa tätä ihmistä, niin silti silloinkin se on tämän ihmisen oma valinta. Aika julmaa tekstiä, mutta näinhän se on. Ja elämä on. Mutta jonain päivänä mä vielä unohdan tämän koko gangstalking-asian. Se päivä ei ole tänään eikä välttämättä huomenna, mutta se on tulossa. Ja tiedättekö mitä sitten tapahtuu tälle gangstalkin asialle, kun mä sen unohdan? Sitä ei yksinkertaisesti enää ole mun ajatusmaailmassa. Sen jälkeen on vain outoja asioita ja oudosti käyttäytyviä ihmisiä. Mutta koska mun täytyy puhua näistä asioista, niin tällä hetkellä en voi unohtaa tätä asiaa. Mutta lupaan, että se päivä on vielä tulossa. Toki se kaikki, mikä traumat ja kaikki, mitä niinku, tämä asia on niinku, muuttanut mun persoonaa. Ja siis totta helvetissähän se on muuttanut. Niin se saattaa olla, että ne vammat jää muhun. Mutta sitten muuten vaan sitten niinku, unohdan tämän kaiken. Mä oon niinku sitä mieltä, että kun jostain ihmistä puhutaan, että kun ne ei ole ihan tässä maailmassa ja ne niinku, kehittelee omassa päässään jonkun muun todellisuuden ja siis ilman, että olisi mikään niinku, potilas missään sairaalassa. Vaan siis ihan, mitkä kulkee täällä pitkin katuja ihan näin, niin että kun he keksivät, niinku, tai he ovat niinku, muissa maailmoissa ja näin, niin mun mielestä on tosi hienoa. Ja mä luulen, että se heidän luoma maailma, niin se on paljon parempi kuin tämä maailma, missä me nyt eletään. Kun siis tämä todellisuus, missä me niin kuin nyt eletään, niin tää on ihan yhtä helvettiä. Niin mä uskon, että kaikkialla muualla on niin kuin paljon parempaa. Ja oikeastaan siis mä oon niin helpottunut, kun mä oon tehnyt sen päätöksen, että mä en itse tee lapsia. Johtuneen monista eri syistä, mutta niin kuin tää vainoamisasia, niin tää on yksi niistä syistä. Et todennäköisesti mä rakastaisin mun lasta niin paljon, että mä en haluais, että mä en kestäisi sitä, että hänellekin tehtäisiin tätä samaa. Mutta mä en sitten kans kyllä tiedä, että meidän suvussa, että kenen tää jatkuu tää kirous.